No niin, moikka ja tervetuloa mun ekan YouTube-videon pariin. Tässä videossa mä ajattelin, että mä lähestelen mun studioa ja vähän näytän minkälaista tää parturielämä on. Ja tässä videossa tulee olemaan vieras, joka on tää henkilö tästä Länsaarissa. Nyt mä käyn eka viemässä paketin ja sitten me lähdetään hommiin. Nyt on paketti viety ja nyt mä menen vähän kotiin chillaa ja sitten tää mestari tulee sitten meille ja sitten aletaan leikkaa vähän siivoilemaan. Pikkusen vähän rentoa. Tässä on tää mun setuppi ja kohta lähdetään leikkaa. Kuvaat sä niitä nyt? Asiakkaan hiusta. Tai asiakkaan. Tässä kohtaa mä tein noi C-cupit tohon teipperiin. Onko liian kova? Me ollaan siivotaan jo. Nyt se on valmis ja sit siirrytään vielä toiselle puolelle. Before ja after. Ja nyt se tuotos on valmis. Tollan. Sieltä saat nyt kutista. 5/5. Napsuu. Äskats blessaa. Vähän kuttiin. Jatkaa tää teipperi. Mitä mieltä ootte tästä? Blessasinko mä tän YouTubettajan? Nyt me aletaan siivoa tää studio. Ja tähän tulee kesällä silleen, että toi Mr. Tuure ja me niin tullaan tähän samaan tilaan, laitetaan tohon viereen paikka ja sit me aletaan leikkaa siihen. Et sit tulee kyllä aika sairasta. Vai mitä Tuure? Totta kai. Tästä meidän parturi-setupista Sammu leikkaisi niinku tuolla ja mä leikkasin tossa. Ja sitten tässä olisi telkkari ja pleikkari, että sit asiakkaat voi pelata siinä. Tämmöstä me ollaan nyt vähän pohdittu. Tää voisi olla ihan hyvä systeemi. Ja nyt meillä alkaa pikku siivousprojekti. Ja kohta pääsee saunaan, ai että. Vinkkiä heittää, että mitä te haluaisitte täällä studiossa tai mitä videoita täällä tänään, niin heittäkää kommenttia, koska ideoita otetaan vastaan. Ja me päädyttiin nyt siihen ratkaisuun, että Tuuri jättää sen kamat tänne ja tulee sitten tänne leikkaus tulee. Et käykää myös vara-aikoi, löytyy TikTokissa T-Cuts, varmaan nimi kohta vaihtuu, mutta T-Cutsilla löytyy vielä, jos haluaa käydä kysyä kutteja. Ja totta kai S-Cutsille saa aina tulla kysyä kutteja, jopa kannattaa. Suositteleeks Tuure? Joo. Siitä kuulitte. Nyt on vielä saunassakin käyty ja oikeastaan tää videoista tästä kiitos kun katoit ja ensi videossa voisi tulla vaikka studion esittely ja laittakaa kommentteja, tykätkää videosta ja tilatkaa. Kiitos kun katoit.